Tämän demo kolmosen aiheena on tutkailla vähän tarkemmin noita meidän esimerkki GHRZ eli Greater Helsinki Region Zoning esimerkin variantteja. Ja nyt tänään tutustutaan tarkemmin habitaatin laatua kuvaavaan kuntokerrokseen ja toisaalta sitten niihin vähän hienompiin kytkeytyneisyys ominaisuuksiin siellä variantissa. Ja sitten halusin, että lisätään tässä demossa nyt sitten teidän sinne Zonation työkalupakkiin myös vähän noiden performanssikuvaajien sellaista jälkikäsittelyä, eli katsotaan, miten ne Zetan performanssikäyräaineistot saadaan vietyä Exceliin. Eli se on yksi juttu kanssa, mitä harjoitellaan nyt sitten tässä demossa. Ja taas iso kiitos Tuulille, joka on antanut nämä aineistot meidän käyttöön ja myös omia materiaaleja meille käyttäväksi. Sitten Anssi Lensu meidän yliopistossa on myös hieman täsmentänyt noita alkuperäisiä materiaaleja, eli Anssille kiitos siitä, että sain ne Anssin muutokset lisätä tähän PowerPointiin, mikä nyt on käsillä. Mutta joo, aloitetaan tässä demossa nyt tutkimaan noita meidän esimerkki priorisaatiovariantteja 3 ja 4. Eli siellä ensin kolmosvariantissa lisättiin ne aineistokohtaiset painokertoimet sinne priorisaation parametreihin. Ja sitten tuossa nelosvariantissa sitten varsinaisesti lisätään se kuntokerros, eli condition layer. Ja ihan nyt tässä ennen kuin meen tuonne varsinaisiin variantteihin, niin halusin näyttää teille tämän dian. Tämä on tuolta meidän kakkosluennon esityksestä, sehän oli videoluento, niin tämmöinen dia, jossa rinnastettiin elinympäristön määrän, elinympäristön laadun ja sitten toisaalta elinympäristön niin kuin spatiaalisen sijoittumisen vaikutuksia populaatiokokoon. Ja näähän on tämä Area, Habitat Quality ja Aggregation, niin nämä on ne spatiaalisen ekologian 3 semmoista perusulottuvuutta, jotka sitten heijastuu lajien populaatioekologiaan. Ja tässä nyt on näitä 3 eri ikään kuin dimensiota heijastettu tuonne populaatiokokoon, miten se vaikuttaa jo kohdelajiin populaatioihin. Ja se perusperiaatehan on se, että habitaatin määrä, eli se area, ja toisaalta myös se elinympäristön laatu, eli habitat quality, niin ne ikään kuin hyvin ratkaisevasti määrittelee sen populaation maksimikoon. Eli ympäristön kantokyky suhteessa johonkin tiettyyn populaatiokokoon, jonkun tietyn lajin populaatiokokoon, on suoraan riippuvainen näistä 2 muuttujasta. Eli siitä määrästä ja laadusta. Ja sitten taas tämä spatiaalinen sijoittuminen maisemassa, aggregaatio, eli tämmöinen klimppiytyminen. Mä en halua sanoa kytkeytyminen, koska kytkeytyminen on vähän eri asia kuin tämä aggregaatio. Eli aggregaatio on tällaista rakenteellista keskittymistä maisemassa. Eli että habitaattilaikut ovat aika lähellä toisiaan. Niin tämä aggregaatio sen sijaan, niin se vaikuttaa enemmän niihin paikallisiin populaatiodynamiikkoihin, vaikka niin kuin metapopulaatioiden ollessa kyseessä. Ja mehän ollaan nyt tällä kurssilla aika paljon puhuttu tuosta elinympäristön määrästä ja sitten toisaalta sitä aggregaatiosta sillä lailla, että se aggregaatio on niin kuin rinnastettu kytkeytyneisyyteen. Tietysti pitää mielessä se, että kytkeytyneisyys usein on niin kuin ekologinen ominaisuus, populaatioiden ominaisuus, eikä välttämättä niinkään tämmöinen maisematasolla esiintyvä laikkujen klimppiytyminen, niin kuin tämä aggregaatio enemmän on tämmöinen rakenteellinen ominaisuus. Mutta nyt mietitään habitaatin laatua, eli elinympäristön laatua, ja se on ekologisena muuttujana ihan yhtä tärkeä kuin habitaatin määrä. Eli huonolaatuinen habitaattilaikku ei pysty elättämään niin paljon lajin yksilöitä, niin voimakkaita populaatioita kuin hyvälaatuinen
elinympäristölaikku. Eli vaikka sitä elinympäristöä tavallaan niin kuin määrällisesti voisi olla paljon siinä maisemassa, mutta jos se on huonolaatuista, niin se ei silloin ole luonnonsuojelullisesti toivottava tilanne, jos kyseessä on uhanalainen laji. Eli tämä laatuasia on todella tärkeä, ja jotta tämä elinympäristön laatu voitaisiin zoneison priorisaatiossa ottaa huomioon, niin sitä varten zoneisonissa on olemassa tämä kuntokerros. Eli sinne voidaan tällainen analyysiparametri laittaa sisään analyysiin, joka ottaa huomioon sen elinympäristön laadun. Ja miten se kuntokerros eli condition layer sitten oikein toimii, niin tehdään nyt niin, että tutkitaan ensin tuota meidän analyysivarianttia numero 3, jossa ei sitä kuntokerrosta vielä ole mukana. Ja mitenkä tämä priorisaatio tapahtuu tässä kolmosvariantin tapauksessa, siinä siis on mukana niitä aineistoja ja niille aineistoille on annettu painoarvot, mutta sitä kunkin aineistotason elinympäristön laatumäärettä ei ole sen kuntokerroksen avulla vielä määritelty. Eli mitä zoneison tekee? No, zoneison ensin lukee ne lähtöaineistot absoluuttisine arvoineen, sitten se normalisoi ne absoluuttiset arvot ja sitten se ottaa huomioon ne painoarvot kertomalla ne normalisoidut arvot sille kyseisen aineistotason painolla. Ja sitten sen jälkeen, koska tässä meidän demoesimerkissä käytetään tässä suojeluarvon määräytymisessä ja solun poistossa niin ABF, niin ABF:n mukaisesti sitten tuossa nelosvaiheessa zoneison yleistää sen suojeluarvon niiden kaikkien aineistotasojen pohjalta. Eli laskee niiden summan, koska käytämme ABF:ää tässä. No, entäs sitten siinä nelosvariantissa, kun me lisätään se kuntokerros sinne priorisaatioon, niin nyt tähän tulee yksi ylimääräinen steppi. Eli nyt mitä sitä tekee, niin se jälleen alussa lukee ne lähtöaineistot absoluuttisine arvoineen. Sen jälkeen se normalisoi ne absoluuttiset arvot, eli suhteuttaa kunkin tason sisällä siihen niiden arvojen summaan. Mä kohta näytän sen tarkemmin. No, sitten tulee se uusi steppi, eli nyt tämä kuntokerros toimii kertoimena tässä solujen arvon laskennassa. Eli nyt tässä kolmannessa vaiheessa zoneison sitten ottaa sen kuntokerroksen, jossa on joku luku 0 ja 1 välillä jokaiselle solulle, ja se kertoo nyt nuo normalisoidut absoluuttiset arvot tällä kuntokerroksen kertoimella. Lähtöaineistotasoja voidaan ryhmitellä sen mukaan, miten ne ikään kuin reagoi siihen kuntokerrokseen. Ja tässä on niin kuin ajatuksena se, että mitä samanlaisempia elinympäristöjä, niin todennäköisesti ne sitten tähän elinympäristön laatua heikentävään vaikutukseen reagoi samalla lailla. Eli sen takia silloin, kun laitetaan priorisaation sisään kuntokerros, niin silloin täytyy myös laittaa siihen sisään tämmöinen groups file, jossa on tieto siitä, että mihinkä lähtöaineistoihin se kuntokerros vaikuttaa. Ja sitten tätä sanotaan, että tämä niin kuin condition transformed, tämä kolmosteppi, eli se kuntokerroksen mukaisesti muunnetut lähtöaineistojen arvot sitten etenee siihen painokertoimen mukaiseen laskentaan. Eli sitten vasta sen jälkeen, kun se kuntokerroksen informaatio on sisällytetty siihen suojeluarvon määräytymislaskelmaan, niin sitten vasta sen jälkeen lisätään nyt sitten ne painokertoimet niille kullekin aineistotasolle. Ja sitten viimeinen steppi tässä on taas sitten se, että määritellään se jokaisen sijainnin, jokaisen solun aggregoitu luonnonsuojelullinen arvo. Ja sen jälkeen sitten katsotaan, että mikä solu poistetaan tai mikä lokaatio poistetaan. Joo, katsotaan sitten tämmöinen hyvin yksinkertaistettu esimerkki, että miten tämä toimii. Ja tämä nyt vastaa sitä meidän
Kolmas variantti, eli tässä esimerkissä ei ole nyt mukana sitä kuntokerrosta. Eli meillä on painoarvoja, sitten meillä on se solunpoistosääntö on ABF, ja nyt meillä on tässä kolme aineistotasoa, joista ensimmäinen on tässä, se on tämmöinen binäärinen taso. Siellä on soluille arvoja nollaa ja ykköstä, ja nyt tässä on taas tämä meidän hyvin yksinkertainen 3x3 solua oleva maisema, ja tässä näiden absoluuttisten arvojen summa on 5. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin kun tämän aineiston sisältämä tieto normalisoidaan, niin aina jokaisen solun sisältämä arvo jaetaan tuolla niin kuin maisematason summalla, jolloin silloin saadaan tämä normalisoitu data ulos. Ja tämä sama normalisointi tehdään nyt näille kaikille kolmelle aineistotasolle. Ja jos muistatte, niin Johnsonissa niin ei esimerkiksi tarvinnut sisällyttää aina pelkästään binäärisiä aineistotasoja yhteen priorisaatioon, vaan ne lähtöaineistot saattoi olla eri tavoin skaalattuja. Eli nyt tässäkin esimerkissä niin tämän binäärisen aineistotason kaverina on sitten tämmöinen ihan niin kuin mitä tahansa absoluuttisia arvoja sisältävä aineistotaso. Nämä voi olla vaikka niin kuin lahopuun määrää per solu tai jotain muuta. Ja sitten tässä kolmannessa aineistotasossa, niin tässä on ikään kuin osuuksia tämä informaatio, eli nämä arvot on 0 ja 1 välillä sitten tässä. Eli se informaatio voi olla eri muodoissaan, kun se vain on numerista. No niin, eli jokaiselle aineistotasolle tehdään erikseen tämä normalisointi, joka solun arvon lasketaan sillä kyseisen aineistotason arvojen kokonaissummalla, ja sitten sen jälkeen siirrytään tähän painotusvaiheeseen, jossa sitten otetaan aina se aineistotasokohtainen painoarvo, ja sitten kerrotaan ne normalisoidut soluarvot sillä painoarvolla. Tämän ekan tason kohdalla se paino on 1, ja tässä toisessa se on 2, eli joka solun arvo vaan kerrotaan 2, saadaan sitten se painotettu tulosarvo per solu. Ja sitten tämä kolmas aineistotaso, niin sen painoarvo on 3. Ja nytten se suojeluarvon aggregointi yli maisema tapahtuu vain sillä lailla, kun meillä on ABF käytössä, eli summataan yhteen aina kunkin solun saamat arvot kussakin tasossa. Eli esimerkiksi täällä tämä oikean yläkulman solun arvo tulee ihan sillä, että lasketaan yhteen 0,2 plus 0,15 plus 0,326, niin me saadaan 0,676 tulokseksi. No, nyt kun meillä on se suojeluarvo kullekin solulle tiedossa, niin nyt me voidaan sitten poistaa se solu, jolla on kaikista alhaisin suojeluarvo, eli se on tuo 0,45 tuossa. Eli tässä oli niinku tämä yksi Johnsonin iteraatio tälleen pähkinänkuoressa silloin, kun ei käytetä kuntokerrosta. No entäs sitten, jos meillä on se kuntokerros käytössä? No tämä alkunormalisointivaihe on ihan samanlainen, eli tässä ei tapahdu nyt mitään erikoistemppuja. Mutta tämän jälkeen sitten sovelletaan sitä kuntokerrosta, ja kuten mä tuossa aiemmin sanoin, niin se on niin kuin kerroin. Tämä on matriisilaskentaa. Eli tällä kuntokerroksen sisältämällä tiedolla kerrotaan nuo normalisoidut soluarvot. Ja nyt tässä meidän esimerkissä niin tämä kuntokerros pätee näihin kaikkiin lähtöaineistoihin. Eli sitä sovelletaan näihin kaikkiin kolmeen aineistotasoon ihan samalla lailla. Eli täällä esimerkiksi tämä ensimmäisen aineistotason oikean yläkulman solun arvo 0,2 kerrotaan tällä kuntokerroksen solun arvolla 0,3, ja sama sitten pätee näihin muihinkin kerroksiin. Ja nyt tosiaan tuo kuntokerroksen soluarvojen tulkintahan meni silleen, mä sanoin tuossa aiemmin jo, että niiden
arvojen pitää vaihdella välillä 0 ja 1, ja niitä tulkitaan sillä, että jos siellä kuntokerroksessa solulla on arvo 1, niin se tarkoittaa sitä, että se on erinomaista laatua habitaattina. Ja jos se solun arvo on 0 tai lähellä 0, niin se tarkoittaa sitä, että se on erittäin huonokuntoista habitaattia. Eli tämä kuntokerroksen sisältävä informaatio, ajatellaan, että se suoraan kuvastaa sitä habitaatin laatua. Eli täällä nyt esimerkiksi tässä meidän esimerkissä niin tämä vasemman yläkulman solu, jonka kuntokerroksen arvo on 0,1, niin se on nyt heikentynyt habitaattilaikku, kun taas sitten täällä vasemmassa alareunassa oleva arvo 0,9, niin on hyvin lähellä sitä maksimia ykköstä, eli tämä on erinomaista elinympäristön laatua kuvaava luku. Eli täällä on oikein hyvälaatuinen habitaattilaikku täällä sijainnissa. No niin, sitten kun me kerrotaan nuo normalisoidut arvot tällä kuntotasolla, niin me saadaan tämän näköinen laskelma. Eli meillä nyt tehdään tämä muunto, eli puhutaan transformed, eli muunnettu aineistotaso. Tuolle meidän ekalle aineistotasolle se näyttää tältä. Eli totta kai, kun siellä oli, kun tämä oli binäärinen, niin täällä oli näitä nolla-arvoja, niin ne sitten periytyy nollina tähän muunnettuunkin aineistoon ihan siitä syystä, että nolla kertaa jotain on aina nolla. No sitten, kun täällä oli näissä normalisoiduissa arvoissa tuolla esimerkiksi 0,2, niin kun se kerrotaan 0,2, niin me saadaan tulokseksi 0,04. Ja tämä sama tehdään kaikille soluille ja kaikille aineistotasoille, tämä kuntokerroslaskenta, muuntaminen. Ja sitten vasta tämän jälkeen niin Zonation sitten ottaa ne aineistotasokohtaiset painoarvot käyttöön. Ja sitten tämä kuntokerros muunnettu aineisto kerrotaan aina aineistotasoittain sitten sillä painokertoimella. Ja miten sitten taas lasketaan se suojeluarvo yli koko maiseman? No, meillä on ABF käytössä, niin nyt se on vaan sitten summa noista muunnetuista ja painotetuista aineistoista. Ja nyt sitten jälleen etsitään se solu, jossa on kaikista pienin suojeluarvo, ja tällä kertaa se on tuo vasemman yläkulman solu, jonka tämä yleinen summattu suojeluarvo 0,063. Yes, eli tämä on se perusperiaate, millä tämä kuntokerroksen soveltaminen Zonationissa toimii. Ja nyt tässä meidän demo esimerkissä, myös tässä GHRZ-esimerkissä, niin ihan samalla kuin tuossa äskeisessäkin, niin se kuntokerros vaikuttaa kaikkiin niihin aineistotasoihin, niin biodiversity featureita kohdellaan ihan yhtäläisesti. Ja tosiaan tässä periaatteessa pystyisi erittelemään tuon kuntokerroksen vaikutuksen sillä tavalla, että se kohdistuisi vain joihinkin tiettyihin aineistotasoihin. Eli se määrittely tapahtuu täällä groups-failissa, eli groups.txt loppuisessa failissa. Ja tämä tiedosto on taulukko, ja se koostuu sillä lailla, että täällä on jokainen rivi täsmää yhtä aineistotasoa, eli biodiversity featureä, ja ne ovat tässä samassa järjestyksessä kuin siellä feature list -failissa, eli siinä .spp loppuisessa tiedostossa. Ja nyt tämä groups-faili on semmoinen, että tällä on jälleen useita eri käyttötarkoituksia, mutta tähän kuntokerrokseen niin liittyy tämä toinen sarake tässä tiedostossa. Ja nyt tässä toisessa sarakkeessa jokaisen aineistotason kohdalla on arvo 1, joka tarkoittaa sitä, että jokaiseen
aineistotasoon sovelletaan ykkösellä merkattua kuntokerrosta. Ja se tieto siitä kuntokerroksesta löytyy sitten täältä Condition Layers Text-failista, jossa on tällä kertaa nyt vain yksi rivi tietoa, joka alkaa sillä ykkösellä, ja tämä ykkönen täsmää nyt sitten tähän Groups-failin kuntokerrostietoon. Ja sitten täällä sanotaan, että mistä tiedostosta haetaan se habitaatin laatua kuvaava kuntokerros. Tässä olisi mahdollista määritellä sillä lailla, että näitä olisi useampiakin näitä kuntokerroksia. Eli tässä voisi olla ykkösen lisäksi kakkonen, joka olisi sitten eri tiffi. Ja sitten taas täällä Groups-failissa, niin sitten osalle näistä aineistotasoista olisi saatettu määritellä kuntokerrostiedoksi sitten kakkonen. Se olisi mahdollista.